love it. Koska Manki on nyt valmis, tän on valmis ja valmis, mulle tulee omat hakakeskiö vielä ja sit pitää ostaa itselle vielä uusi sisuskumi ja ulkokumi. Se on nyt ajokunnosta jo kaverin keskiö ja vanne tällä hetkellä, et mä tilanne varmaan tämän viikon aikana ja sit tarvisi uuden putken vielä. Mut se on muuten ihan ok ja lampunkoppa vielä ja noi sähköt ne on karseesti tossa kun ne menee sit normisti tonne lampunkopan sisälle. Mut se on nyt muuten ihan ok, kun tonne tarkka tulee kans vielä kiinni. Mut joo, kävin tosiaan äsken just aiemmas 10-15 kilo saati yliin, niin ihan hyvin se pelas. Ja en täyskausilla, koska sisäänä ja tietenkin. Pitää muistaa aina tehdä sit ihan huolella, puolikaasulla max. Alkukilsat varmaan kannattais pintakaasulla tyyliin ajella tai neljäsosa kaasulla, mut mä vedin puolikaasulla tuo ja hyvin se kestää. Joo. Laitetaan nyt vielä käymään ja grippejäkään mulla ei siis tosiaan ole vielä. Katsotaan miten se lähtee käymään. Ihan hyvin se lähti käyntiinkin. Vähän paukkuu, kun putki on huonosti vielä kiinni. Se ainakin toimii. Sammuisko itsestä? Ei. Noin. Ja virtalukko menee siis lampunkoppaan vielä. Se on ihan ok. Ei tässä sit muuta. Moro.